siellä laitin. Mä olin ihan väärässä lähdössä. Sori. Nyt otetaan uudestaan. Ja Kirsiläkö sieltä lähtee? Se on siinä ja siinä. Kirsilän kärkeen ammaisee 29 ajaja. Ja tässä vaiheessa Kirsilä kävi jo pienen munkin kautta pääsi nousemaan ja itse tuossa pyssyn vielä. Viimekin tuossa vääriä kuljettajakin esille. Mutta tiukkaa tulee olemaan tuo taisto. Pelkkääkään ei anneta periksi. Kirsilä on kärjessä, mutta aivan Kirsilän takaluvussa kiinni 29. Jonttu Rajala ajaa takaa. Kirsilälle kun menee ensimmäinen kierros. Meneekö se Rajalalle? Siinä peitellään, siinä taistellaan. Kirsilä, Rajala. Ja viimeinen kierros alkaa, se alkaa Kirsilän tahtiin. 97 Esa Kirsilä. Missä vaiheessa Jonkku lähtee hakemasta ratkaisua yrittäen. Ohjatuksessa, kun lähdetään sitten tuonne Keskilenkuran puolelle ja nyt ollaan sitten tarkassa paikassa. Ja siinä on sitten vielä yksi kappale kuljettaja fiksusti antaa sinne tilaa ja Jonkku hakee sitä ulkoa. Kyllä Kirsilän heiniä on, veikkaisi näin, ei voi enää ryssiä. Ja Rajala tulee! Eli Rajala, Kirsilä. Ja hetkinen. Harju nousee vielä kolmanneksi sieltä. Harju tulee kolmanneksi. Näin siinä kävi vielä. Olipa fantastinen loppu. Elikkä Rajala ykkönen. Kirsilä ajaa itsensä kakkoseksi. Ja kolmas oli sitten. Se on varmasti ikimuistettava hetki ja huomioikaa, että siellä tulee tasatarkkaan yksi kappale kilpureita ja ei missään nimessä ensimmäistä kertaa ole sitten tuossa katolla. Eli Rajalan Joni-Pekka tulee siellä sitten Ihka